Hei, äiti! Oh, mitä, Vertti? Mitä meillä on ruoka? Wow, Oreo-remiksejä! Nam! Pap, et saa syödä näitä vielä, Vertti. Miks? Äiti tekee näistä jälkiruoan. Oho, nyt meitä, Vertti, hemmotellaan kyllä. Onks mä äiti auttaa sua? No, saathan sä auttaa äitiä. No niin, Vertti, eli ensimmäiseksi purskataan nää Oreo. Vertti, ei syö pöydälle! Oh. Sori, äiti. Ei se mitään, Vertti. Sanokaa, että tarvitsee apua, niin isä kyllä auttaa. Saa auttaa. Vertti, mun aika menee pikkuhiljaa selvästi. Nyt kun äiti on tosi vihainen. Äiti on todella... Jatko! Isä on korjaamassa viemäriä. Tulee kohta. Äiti on sanat. Äiti on sanat. Jarkko, missä sä oot? Vaa tulla. Hyviä nää kyllä.